Terve, terve kaikille! Meikäläinen on Raiser ja tervetuloa FTL:ään, eli Faster Than Lightin pariin! Uusi kierros, uusi mahtava USS-pelikvartaali! Kvartaali lähtee ryysimään liikkeelle ja kaikkea muuta vastaan. Vaan laitaa ei! USS-pelikvartaal! Se on nyt sen nimi, koska I ei mahdu sinne. Ja me otetaan mut mieheksi. Raiser pääsee sinne kapteenihommiin. Sieltä tulee Dislau, tulee meikäläiselle perämieheksi. Ja täältä tulee Nice Color Hammer. Ei, nyt se on Nice X Leinonen. Hee, sori Hammeri. Mut nyt on Nice X Leinonen. Ei Leinonen. Siitä tulee Leinonen piste. Tulee meille tuonne tykkimieheksi. Ja katotaas. Meillä on... Pitäisikö me ottaa vaan... Paitsi me voitais ottaa ehkä... Ei, kyllä me otetaan tää perusalus. USS-pelikvartaali ja Raiser Diesel ja X-Leinonen lähtee liikkeelle. Hammeri ei nyt valitettavasti pääse. Me pelataan tietenkin normal modella, koska me ollaan bosseja. Ja mun pitää taas kerran viedä sitä vanhaa kunnon dataa, mitä me ei olla ikinä vielä saatu perille asti. Harmin paikka, mutta ei voi mitään. Jos ette tiedä, mitä pelissä tapahtuu, suosittelen menemään katsomaan sen mun edellisen videon, koska se selittää tämän pelin idean käytännössä kokonaan. Nyt me vaan pelataan tätä, koska mä haluan pelata tätä peliä perhana. Sen takia ei mistään muusta syystä. Me lähdetään heti tonne noin liikkeelle ja yritetään saada bosseja tapettua ja kaikkea muuta. Kyllä me käydään defendamassa outpostia. Pistää burtlaserit. Joo, ei me tarvita nyt, me ei vielä tarvita läheskään mitään Artemis-missileitä. Meillä on vaan 8 missileä, niin jos me nyt vaan tehdään parhaamme sillä, mitä meillä tällä hetkellä on. Pistää vaikka meidän moottorille lisää voimaa, niin saadaan vähän väisteltyä. No oi saakeli, sieltä tietenkin lähtee heti dunkkuun, mutta ei se mitään, me saatiin niiltä vähän raketteja pamautuksia pois, niin kaikki on hyvin. Ja tiestäks te jätkät mitä? Mulla on teille kiva pikku yllätys perjantaina. Ja se on semmonen, että meille aika varmasti tulee porukkaa striimaamaan tänne Espoon nurkille, joten suosittelen erittäin lämpimästi odottamaan sitä. Perjantai-iltaa, perjantai-päivää tulee taas hyvä lössi sinne niin ja saada aivan varmasti kaikkea siistiä aikaiseksi, niin kuin ollaan aina ennenkin saatu. Kyllähän te tiedätte. Mutta ei kesyä siihen sen enempää, mä ilmoittelen siitä tarkemmin lähempänä. Nyt me vaan katsotaan, että meidän USS-pelikvartaali saa kaikkea mahtavaa aikaiseksi. Ja saadaan hyvät setit tässä. Mitähän mä haluaisin? No ei laita vielä mitään, koska täällä voi tulla kauppa. Tuolla on distress call, se me halutaan. Distress callit on aina hyvin, niistä on yleensä kaikkea siistiä. Follow distress beacons, blablabla, small ship struggling to the maneuver through the field. Seats are down. Okei, testataan jos saadaan. Okei. Ei! Me menetettiin joku! Eikö ei menetettykään? Me vaan... Okei, se taisi kuolla se kaveri sieltä. Okei, hyvä. Kuka ei kuollut? X-Leinon menetti vähän. X-Leinon me hiilaa itses. Hyvä leiskaa. Ja leiska on täysissä. Täysissä hiileissä. Ja hypätään... Ui, uusi distress call. Helme! No aina hyvin. Yleensä näistä saa hyvää kamaa, jos nää onnistuu tekemään. Käyään siellä. Find colonel seems recently attacked. Lone survivor, invite him to join your crew. Oh yeah, me saatiin uusi mies. Saadaanko me vaihdettua Charlien nimi? Käydään kattoo. Greve. Charlie. Ei, me ei voida vaihtaa Charlien nimeä. Mutta onko sillä jotain? Se on immune to fire, movement speed puoliksi. Ja enemmän helaa. Okei, okay, se on hyvä. Se on erittäin hyvä. Sä voit mennä sinne vaikka moottoria pistää kasaa. Käydään tuolla noin, yritetään. Sieltä saa lisää kamaa, meidän pitää saada hyvät taseet, jos me halutaan pärjätä normaalmodeana vaikea. Reverse code. Defendataan. Kyllä vain, burst laserit. Ja nyt kyllä käytetään Artemisia. Ei, mulla ei ole poveri, otetaan tuolta yksi pistään tonne Artemis-missilelle. Ja Artemis-missile lähtee vetämään niiden shieldejä. Kyllä me tästä saadaan vielä. Ja saatiin aseet. Ei tarvitakaan Artemis-missile, otetaan se kokonaan pois. Koska... Meillä olikin paljon paremmat maikset. Mä ajattelin, että se olisi vähän vaikea, mutta se olikin yllättävän helppo tää kaveri. Okei, tuot vaan niitä aseita, jos me pistää sen... Ei, nyt ne sai aseet takaisin. Hoo! Siinä on tommonen... Mikähän toi on? Toi on joku ihmekanuuna. Ui, se on ihan just fairannu. Menee läpi. Jes, saatiin just alas. Hienoa. Pistää niitä shieldit matalaksi, niin
aivan varmasti voitetaan. Ja kaikki onneksi tekee hyvää työtä, Raitsen Diesel ja Glenn, kun Random Charlie tuli sieltä random. Ei, yksikään noista ei osunut, voi huo. No se pääsee ampumaan kertalleen. Aa niin, toi vaan laaseri, ei toi mene mun sieltä läpi. Millään. Kunhan me saadaan lisää se aseita matalaksi, niin ei sillä mitään vahiksi, voin kyllä sen kertoa. Mutta jes, tosiaan, mä ajattelin, että mä voisin tehdä jonkunnäköistä mahtavaa, ihanaa ihkusettiä NRistä ja Fifasta. No NRistä mä teen, niinku varmaan tänään tulee kuuden maissa lisää Raitser-tiimisettiä. Mä haluaisin Fifasta ja jotain, mä en ihan varmaan mitä mä tekisin siitä. Sitten olisi kumminkin hauska jotain matskua, tähän mä kumminkin pelailen sitä melko paljon silloin tällöin. 15 scrappia, ihan ok. No joo, me saatiin 4 foilia ja 12 scrappia, se on hyvä. Fueli tarvitaan aina, tuolla on lisää distressiä. Käy. Okei, mitäs civilian ship hails you, thanks for responding to our beacon after navigation. Shards go haywire, we got plot of course. Lead them to their destination. Okei. Yes, kiitoksia. Elikkä meidän pitää viedä se tonne. Ja tuo, ei hitto tullut. Mun pitää nyt lähteä suoraan liikkuu tonne, että mä kerkeen. Täällä on store hyvä. Storesta yleensä saa kaikkea kivaa. Kau taas. Heavy laser, burst. Vitsikö ei ihan burst laseri ja rahaa. Bensat voitais ostaa pois. Sitä tarvii aina. Voitais ostaa double damaging combat. Toi on aika kova. Mutta ei pysty repairaan niin hyvin. Ja heavy laser olisi aika hyvä. Wreck more havoc. Elikkä yhden powerin. Se vaatii vaan yhden powerin, joten se olisi kyllä aika kova. Okei, otetaan heavy laser. Pistää, no se on nyt siellä. Se vaatii yhden powerin, joten se tulee mun Artemis missioiden tilalle. Tai siis käytännössä mä käytän sitä nyt. Hyvä. Ei vitsi, toivottavasti. Kyllä me kerrotaan questiin. Pitää vähän kiertää. Transport. Engage. Surrender of their goods. They're trying to escape. No, they aren't. Elikkä mä pistän ne matalaksi. Siis mä joudun kyllä ottaa, ei mulle poveri, Artemis missile. Niillä on aika kovat taseet. Me voitais ottaa itseasiassa kokonaan moottori. No niinpä niin, voi huo. Menepä sinne korjaamaan. Meidän sieltit meni heti matalaksi, että kun on huono tuuri. No, me pistetään niiden aseet heti alaksi. No niin, nätisti. Kyllä vain. Siellä kaikki menee korjaan mun sieldejä, niin me saadaan hyvät setit täälläkin aikaiseksi. Ja joo, Artemis missille pistää lisää turpaa. Ei tää ole paljon helpompi, mitä mä kuvittelin. Kaikki omille paikoilleen, onhan leinona. Ei, come on Charlie. Charlie, come on. No niin, se tuhoutui. Kiva. 14 scrappia ihan ok. Diesel joutuu vähän käymään medbayssä ja matka jatkuu, kunhan enginä saadaan. Ei mulle enginäs yhtään, no niin, nyt on voimaa enginäs. Questi, oi, tää menee tiukille pojat. Mut me halutaan meidän questi saada valmiiksi. Ship, much your dismay you are ambushed by rebel ship. Wow, sillä on 3 asetta. Well, damn. No yritetään saada ne matalaks. Vitsit, nyt meidän pitäis vaan saada aseelle, että me saatais kaikki aseet yhtä aikaa käyttöön, se olisi aika bossi. Oi. Hyvä, nätisti kaikki aseet matalaks. Ja sit heavy laseri lähtee vetämään tonne, siinä on sen verran pieni recharge aika, että se on erittäin kätsy tähän settiin. Wow, come on, osukaa nyt johku pojat. Hei joo, kakkonen on hajalla, herra jumala, en mä ois huomannu. No, fiksas se. Ja sitten, no toi tippuu onneksi. Ihan just tippuu. Toi hakkaa nyrkillä, tota toimii. Toi tosi miehet korjaa kaikki tolle. Näin se on. True story. Fuel withdraw part 2 scrap 9. We will not accept surrender. No, never. Ja lisää turpaa vaan noita. Heavy laseri pistää hyvin sieldiin matalaksi, mutta se ei pääse sit läpi kyllä ikään. Ikävä kyllä. Ja ei missas just tärkeässä kohdassa. Voi huo. Nyt ois pitänyt kuule poika osua sillä heavy laserillä. Diesel, se on kaikki sun vika. Eikö ei ollutkaan, sori, Leinosen vika, Leinonen. No huom, me oltais saatu sit paremmin, jos me oltais hyväksytty noi. No kyllähän tässä kerkee helposti. Eikö, miss on, exitti on tuolla. Oh shit. Nyt tulee muuten kiirus, voin kertoa.
damn. Mun pitää muuten upgradea. Close, jump. Ei saa, kyllä se lähestyy. No kyllä me päästään. Täällä on yksi fight varmaan. Joo, aid. Okei, no silloin yksi ase ei olisi paha, eli me pärjätään näillä kahdella. Heavy laserilla ja burst laserilla pärjätään. Ihan easy, ihan easy. Meidän pitää kyllä sitten... Meillä ei paljon kyllä scrappia, hitto. Meidän pitäisi saada vähän upgradeattua meidän shieldejä. Meillä on vaan yksi shieldi, niin se ei ollenkaan hyvä. Se ei ollenkaan hyvä. Ammo vaikka tota. No huoku, ette osu siihen. Herranjumala. Noin, hienosti. Mä voisin käyttää pikanäppäin, mutta jostain syystä mä en tajua ikinä käyttää. Aletaan nyt käyttää pikanäppäin. Hyvä, hyvä pikanäppäin. Eikö itse asiassa kakkonen menee tonne, no eli burst laser tampuu koko ajan tota. Kolmonen ampuu, no se meni siihen. Easy beasy. Okei. Okei, good thing you came. The captain offers install piece of equipment. Scrap your action weapon, halberd beam. Kuulostaa epikiltä. 3 beam weapon, 2 damage per room with small breach chance. Okei, okei, okei. No nyt meidän pitää kyllä shieldia ottaa, se on pakko. Me otetaan shieldia ja sit me tarvitaan seuraavaksi poveri huolella, okei. Aika tiukille meni tää sektori, mutta päästiin erittäin hyvillä uusilla kamoilla liikkeelle, joten 5 damage force. Joo, no saatiin täyteen, HPtkin täyteen, kaikki on hyvin, next sector. Please, mantis vai pirate? Mantis tekee pahasti, niillä on yleensä aina niitä, että pääsee sisään aluksi, joten mennään pirateen. Pirate on yleisesti ollut vähän helpompia mun mielestä. Pirates, some traders still out and trade with a few settlements that remain. Okay, okay, my man. Distress call on aina meidän, se on aina mukavaa olla distress calleissa. No niin, tietenkin siellä on joku yrittää koijata meitä, mutta sille ei kuule ole väliä, kun me aletaan pistää vähän burst laseria ja heavy laseria sun aseistukseen, niin sais paljon pärjää, voin sen verran kertoa. Tyk. Nätisti shieldit pois ja sitten lähtee... Noin, hienoa. Ei, ne pisti multa aseita hajalle, huu. No, ei, sä et on, miksi sä et on moottoreja? Sitten mä oon unohtanut kokonaan fiksattu. No, burstilla pistää lisää se aseita hajalle, niin ei sillä mitään. Ei, miten ne sai sen takaisin? Huo. Gregor Kark mul nopeammin. Ehkä. Mahdollisesti en tiedä, laitaa tonne. Ei, itse asiassa soitaan sieltä pois, niin saadaan heavy laseri. Me tarvitaan heavy laseri. Molemmat taseet käyttöön. Ja sitten kun me saadaan lisää, me pitää saada nyt vähän lisää poveriin, saadaan halberd beami. Scrap 13. Ei, kyllä mä uskon, että mä saan silti enemmän, kun mä pistän sen hajalle. 13 scrappia, aika vähän se. Me tarvitaan mennä nyt kaikista niitä scrappia. Niin kun helposti eniten tarvii vaan scrappia. Että me saadaan upgradeattu meille vähän lisää shieldia, eli tuota poveria. No 16. No kyllä toi oli vähän parempi diili. Okei. Ei storea me ei nyt tarvita. Meillä ei ole yhtään rahaa tuhlattavaksi, koska nyt pitää saada niitä upgradeja. Meillä on sen verran hyvät kamat kummiskin. No ei noin niin ärsyttäviä. Tonne noin vaan kaikki. Noin niin rasittavia kavereita. Ja nyt me tarvittais tosiaan sitä hitoa poveria kyllä huolen lisää. Pistää, yi vitsit, sillä on muuten hyvät shieldit. Wow, sä meet. Itseasiassa et sä et me kyllä mihkään. Aseista pääsee, ei pääse aseistakaan. Rassu pääsee. Wow, toivottavasti me nyt ei oteta tässä turpaa hitto vielä. Ei me please oteta. Alkaa olla meidän aika noloa, jos me tässä oteta hitto turpaa. Engines kritikalla. Älä nyt tee noin paljon damagea, herran jumala! Me tarvitaan kaikkia HP:ta. Hitto, se tekee paljon hull breachia. Ei suokeli. Kun nää nyt vaan korjaa. Sä meet ottaa enginen. No itse asiassa enginet korjaantuu ihan just, joten ei oo niin väliä. Me yritetään nyt pistää vaan tota matalaksi tuolta. Sieltä. Eikä. Huono shieldit, mut kun se kerkee laittanut shieldit niin nopein takaisin, että ei nyt se sai noin takas. Älä kerkee ampuu, älä please kerkee ampuu. Mene läpi, jees, huhhuh, mikä tuuri, ihan älytön tuuri. No, mutta onneksi saatiin se sieltä, niin se ei pääse taaskaan ampumaan. Ja just tän takia me tarvitaan kaksi sieltä, ei hitto.
Itse asiassa nyt Sari Heavilaser joutuu lähteä pois, me tarvitaan Artemis missillä siihen tilalle, koska missilet menee aina läpi shieldeista, niin jos se osuu vaan, niin se tekee damagea. Ja toi pelkkä toi kaveri ei saa muhun mitään aikaiseksi. Se tässä on hyvä. Se on erittäin hyvä. Ja molemmat taas tohon noin. Missileitä mulla on kumminkin vielä 6 kappaletta, niin ei se nyt ole ihan niin huono. Ja loput mulla pelkkää laaseria, niin 12 damagea yhteensä. Nätisti! Nyt me saadaan seuraavaksi ajalle, että toi pikku... Ei toi pääse millään mun shieldeistä läpi. Ei millään. No niin, nätisti, hyvä. Vähän meinas alkaa jo jänskättämään toi, mutta nyt otetaan lisää poveria. Niin me periaatteessa saadaan, jos me käytetään pelkästään burst laseria, me saadaan shieldit täysille, joo. Store, me käydään fiksaamassa tätä laitetta vähän storessa. Se on semmonen, mitä meidän pitää tehdä. Fix. No fiksataan sen verran, kun pystyy. Vaikka siellä nyt menee kaikki rahat, mutta ei se haittaa. Noitaan sä pois päältä, pistetään vähän tonne. Ja lähdetään liikkeelle. Ja yritetään löytää lisää mahtavuuksia. Warning nearby pirates seem to have advanced hacking tools. Okei. Se tarvii ottaa turpaa. Sillä on tommonen Uber Shieldi. Musta tuntuu, että mä otan kyllä hetkelle shieldit pois, pistän Heavy Laserin kanssa tuhoamaan, niin jos se alkaa tekee paljon, koska toi on kumminkin tykki mun mielestä. Ei vaan onko sekin laaseri? Ei, kyllä se on tykki. Ja toi, no kyllä se näköjään pääsee läpi, mutta kun me nyt saadaan, heti kun mä pääsen tosta breachaa se aseet pois, niin mä pystyn vaihtamaan shieldeihin. Ui. Toi ei ota damagea. Noin, nyt mä pystyn ottaa heavy laserin pois, vaihtaa shieldit päälle. Eikö oho, en mä pystykään vielä itseasiassa. No, heavy laserin kerkeä stampuun vielä kerran. Nyt se pomppii siinä tulen päällä, ei siis. Charlie on kyllä niin siisti jätkä. Noniin, ammu heavy laserin kerran, niin mä pääsen ottaa se pois, hyvä. Me saadaan shieldit täysille, nättiä. Nättiä, niin toi ei pääse millään niistä mun shieldeistä läpi, paitsi tuolla on toi tykki, hitto kun sillä pääsee kyllä niin easy niistä läpi. No nyt kun tää burst laseri, ammua, ennen kuin se kerkee ampuu, jes, hyvä. No okei, paljon saadaan, 30 scrappia, hullu. Yeah, nyt me saadaan, sillä me pystytään koko ajan pitää kahta asetta, mikä toi on, mikä toi on, kun tossa on tommonen tähti. Click weapon to charge, fully powered, manned by crew. Onks tää niin kun... Kautas. Joo, sillä on ase. 14% faster recharge. Kovaa. Okei. Hypä taas. Ja mä oon tuolla. Jos mä kierrän täältä tosta, no se on vähän pakko, koska en mä pääse... En mä taakkepäinkaan halua mennä, kun muuten menee turhaa vuoroja. Nohoo! Eiks me päästy tappelemaan sen kanssa? Okei, mun on pakko mennä nyt tänne, että me päästään mahdollisimman nopeasti tonne exittiin. Glimpse rage signal. Prepare for a fight. Intruders! No! No joo, 4! Terve! Okei, nyt tarvii kaikki mukaan fightiin. Ja te lähette nyt! Fight! Ja nyt pitää katsoa, että heti kun alkaa yksi ottaa dunkkuu liikaa, niin se lähtee heti suoraan medbayhin. Okei, sinä lähet siitä medbayhin. Okei. Ja mä voisin itse asiassa tehdä... Okei... Te lähette medbayhin. Ja sitten nyt Jackin lähet... Ei, liikkuu! Wow, lähelläkään! Mene! Ei jumalista, se meni kuolemaan, herran jumala! No onneksi oli vaan Charlie. Charlie ei ole niin tärkeä. Ja nää taitaa mahdollisesti ehkä saada nää nyt pistetty turpaa. Pistäkää. Kuka tää on? Meitsi on ihan älyttömän heikko. No niin, nyt musta tuntuu, että me saadaan nää loput. No okei, Raitser lähtee hakemaan HP:tä ja noi laittaa matalaksen. Ja sitten te menette kyllä nyt hakemaan HP:tä ja sitten vasta olette korjaamaan. Ei huo, mitä settiä taas. Charlie meni kuolemaan, mä pidin siitä miehestä, se hakkas laitteet kuntoon ja hyppi liekin päällä. Se on mun mielestä miehen käytöstä, jos mikä. No niin, korjatkaa se, sitten menette korjaamaan mulle asepaikan, niin sitten ollaan valmiita.
Paljon teillä on korjaus? No niin, teillä on kyllä kellään mikään kovin hyvä korjaus, herranjumala. Ja Leinonen on ainut, jolla on joka kunnon specialty. Diesel ei ole saanut paljon yhtään tuota shieldia vielä. No niin, Diesel ei shieldin luokke, Leinonen pysyy aseissa, Rasso menee ohjaamaan. Okei, mahtavaa!